Hyvää päivää. Mä pitäisikö sanoa huomenta. Just sängystä noussut. Niin, ekaks pitäis varmaan pahoitella paljon tuossa parin viikon hiljaisuutta. Parin viikon hiljaisuutta. Siihen on ihan silleen luonnollinen syy, että tavallaan kisakausi on... No niin, eli joo, ensiksi se, että amatööri olympia, kun tää tulee ulos, niin on jo ihmisellä selvää, että mä en siellä tule kisaamaan nyt. Tänä kesänä, ja siihen on ihan vaan se syy, että... Siis kisaväsymys. Ei niinku... Ei vaan tavallaan, niinku on tosi pitkä ja raskas dietti takana, ja niinku... Se tuntui vaan, että se kroppa ei vaan niinku jaksa semmoisessa kunnossa sinne, mitä mä olisin halunnut, ja... Sitten mä otin ihan totaali breikin pari viikkoa tavallaan silleen, että nyt siis tää on huvittavin tässä nyt, että easy, 1,5-2 viikkoa, mä olisin ihan pää pois kehonrakennuksesta tai muuta, kävin välillä silloin tällöin jumppaamassa jotain pientä, ja mut ihan halusin kytkeä virrat pois niinku kehonrakennuksesta kokonaan, ja nytte, kun mä pidin diettiä siis yllä, mä siis dietti kalorit täysin, ja itse asiassa vähän tiputinkin, koska reenimäärä laski, niin tällä hetkellä kunto on ihan hemmetin kova. Eli tavallaan mun niin vähän silleen harmittaa nyt, että kisathan nyt kun kuvataan tämän on ensi viikonloppuna. Ja mulla on koko dieti niin tavallaan paras paineisin, freshein. Se on kireä, se on siis nesteet. Tää on just tätä. Eli näkö se, mitä se vaatii, oli lepo tuohon vaiheeseen. Mutta ei lähetä nyt höntyille, ei me tässä enää niin alle viikossa aleta ilmoittautua sinne tai menee. Ja pidetään kiinni tästä vaikka vähän niin kuin... Vähän ehkä silleen harmittaa, mutta nyt taas nähtiin se. Mutta näitä päätöksiä ei uskalla tehdä. Höyryy lisää koneeseen ja jalla. Ja sitten niin näköjään, mitä se nyt vaatii, niin on se, että 1,5 viikkoa treenannut sinne päin. Ottanut iisisti ja antanut pää kanssa lepää tuosta. Kokeilin, jos tässä sattuisi onnistusta ensi kerran. Pystyykö tämmöinen... Hermoheikko Heikki kaveri tekemään. Mutta joo, hei, pahoittelut siitä, että on ollut hiljaiselo ja mutta tuossa tulikin mainittu syytä, että voidaan palata noihin kisahommeneihin myöhemmin. Mut sitten itse asiaan, eli tuossa on niin kuin, mä oon niin ymmärtänyt tälleen, että on ollut paljon puhetta siitä, että loppuuko niin kuin V-logit, mutta ne tulee uudistumaan ihan täysin nyt. Tai itse asiassa ei voi puhua niin kuin uudistumisesta, vaan nyt tulee sitten pitkä tarina, että istukaa alas. Eli me mennään niin historiassa nyt tosi paljon taaksepäin ja me palataan ihan niin kuin siihen tavallaan koko tämän, voisitko puhua formaatista, mutta tämän koko homman alku lähteeli ja mä en usko, että hirveän moni niin itse asiassa tietää tätä historiaa, niin kuin ihan tavallaan koko tämän homman syntyhistoriaa. Ja mennään niinkin kauas kuin 2013 kevääseen. Kevät-talveen, eli siitä on niin kuin 3,5 vuotta kohta. Ja monihan on pitää, totta kai kun katsoo tätä historiaa, niin parista jaksoa melkein tehtiin noita. Mutta tämähän ei alun perin ollut mun ja Miken niin kuin yhteinen lapsi, mikä niin kuin synnytettiin ja tehtiin. Vaan kaikki lähti siitä, että me alettiin Fastin Olli, niin nykyään Fit Farmin Olli, niin eli Suomisen Ollin kanssa miettii tuossa 2013 kevät-talvella, että tehtäisiin jotain uutta. Et me oltiin siihen asti tehty aika paljon kaikki kisavalmistautumispätkiä, niin jaksoja kuvattu mun osalta. Oli kaikki artikkelisarjaa, oltiin kirjoitettu ja tälleen, mutta miten me lähtäisiin tekemään jotain, ei niin projektiluontoista, vaan jotain semmoista jatkuvaa. Siinä vaiheessa alkoi jo netti olla pullolla treeniblogeja ja niitä ilmestyi sinne, kun etanoita sateella ja Eikä mä en ole semmoinen, että silleen kirjoittaja tyyppi kuitenkaan. Sitten olen sanonut, että joo, ei mitään treeniblogihommaa nettiin. Ja... Sitten kypsyteltiin tahollamme niitä ideoita ja oltiin, olisiko ollut jotain toukokuuta 2013. Sitten otettiin Tampereella meetingin sinne toimistoon, se oli minä, Olli ja Utti. Ja siinä lyötiin 3 tyhmää päätä, yhtä Utilla on fiksu pää, mutta 2 tyhmää, 1 fiksu pää yhteen. Ja sitten jossain vaiheessa, mitä me tehtäisiin? Muistaakseni Olli heitti sen, että mitä olisi tämmöinen niin videologisarja. Sitten mä olin, että hetkonen, että mä olin ihan pirusti tykännyt seurata tämän Dana Whitein näitä vlogeja, mitä se silloin teki. Ne oli ennen näitä Embedded-jaksoja, mikä oli tämmöisiä behind the scenes-juttuja. Kuvaili niin sen
tavallaan niin kuin normielämää, mutta kuitenkin ne oli hemmetin mielenkiintoisia 10-15 minuutin pätkiä. Ja tota, no, sitten mä olin, että hitsi, että mä olen hauska, mä olen seurannut tämän tyyppistä. Ja... Sitten mä alettiin siinä niin kuin, saman pöydän ääressä viemään sitä eteenpäin, että mitä jos tehtäisikin semmoinen, että kuvattaisi tavallaan mun normaali arkea, mun elämää niin kuin kehorakentajana ja ihmisenä ja niin kuin normi, niin kuin normi perusjantterina. Ja tota, no, mun mielestä oli uutin idea tämä V, että nyt joo tehdään V-logi, mutta hei, tehdään se tupla V. Niin sen saa niinku identifioitua aika hyvin, niinku tavallaan se vaan niinku tuommoinen pieni sanaleikki tai kirjanleikki. Ja tota, siitä niinku kaikki lähti. Ja huvittavin tässä, että meidän piti kuvata ensimmäinen jakso Utin kanssa, eli kun me oltiin saada Tampereella palaverissa, niin kun lähdettiin siitä junalla takaisin, niin juttiin, että kuvataan hitto tos eka jakso saman tien, lätistään niitä näitä ja kerrotaan, mitä nyt on tulossa. Sitten siinä kävi joku hässäkkä, että me mentiin eri junilla, mun piti vielä jäädä hetkessä muistaakseni Tampereella, ja Utti lähti jo niinku aikaisemman junalla, me ei ikinä kuvattu sitä. Mutta nyt mitä itse asiassa miettii, koska noita jaksoja on kuvattu, siis mähän olen kuvannut niitä, mä en vaan tiedä missä ne on, niitä on ikinä julkaistu, ihan niin kuin ensimmäisiä. Nyt on hyvä kysymys muuten, ne on jossain puhelimen muistissa. Ja niitä varmaan 4-5 on kuvattu silleen. Elikkä ihan, ja siellä on nimenomaan idea kuvata niin kuin normaali arkielämää tälle. Mutta sitten... Siinä kävi luonnollinen, niin tosi luonnollinen jatkuma, ja sitten mä olin samassa Sirenin kanssa jumppaillut jo niin kuin edellisen vuoden niin kuin syksystä, eli semmoisen vähän yli puoli vuotta. Ja sitten Mikelle sanoi tuosta ideasta, ja sitten se on niin kuin hyvin luonnollista tavallaan silleen, että okei, että hän kuvaa niin kuin kun ollaan reenaamassa, niin mitä se on, reenikaveri, joka on ammattikuvaaja, niin se on vähän niin kuin meni hyvin siihen niin kuin tavallaan yhteen. Ja sitten mä alettiin kuvaa niitä reenejä, ja ne oli tosi semmoisia, niin kuin me otettiin lärppäkeisillä, kuvattiin reeniä vähän lätinää, ja sitten ne ensimmäiset. Ja sitten se tavallaan muovautui niinku tosta se, mitä me tehtiin, melkein 200 jaksoa yhdessä, eli se on pirullinen motti niinku tavaraa. Mutta tuo ei ollut siihen alkuperäinen, eli se alkuperäinen idea olisi se justi, että mä olisin tavallaan kuvannut itse itseäni. Ja tota noin, koska jos me mietitään noita, niin kuin mä sanoin, 200 jaksoa, 198 noita tehtiin, niin se on ihan älytön kasa niinku materiaalia. Ja tota, jos mä niinku itse henkilökohtaisesti mietin sitä hommaa, niin musta oli silleen kiva, että mikä tuli tavallaan mukaan siihen, niin me alettiin kuvaa. Ja mun mielestä niin parhaita jaksoja on ihan ensimmäistä, sanotaan ensimmäiset 50 jaksoa. Koska silloin siinä säilyi se tavallaan reiniin ja sen lätinän osalta se alkuperäinen idea. Eli se saattoi monesti olla niin, että me tultiin salille, höpistiin niitä näitä, mentiin pukkaan, että ei hetty, että kuvataan tämä. Ja sitten yhtäkkiä toinen tempasi ja sen puhelimen esille alkaa kuvaamaan. Ihan niin kuin out of the blue. Ja tuossa on niin mun mielestä suolen tuhannut, mikä se mun mielestä niin kuin, tavallaan niiden alkuperäistä velogin ideakin olisi ollut se, että kuvataan niin kuin, tavallaan se normaali juttu, mikä on hyvin semmoista niin kuin, suunnittelematonta. Ja tota, no, ne oli mun mielestä ehdottomasti parhaita ne, niin kuin, mun mielestä ne, siis lärpäkkeellä kuvat ekat jaksot, koska se oli niin impulsiivista se toiminta silloin. Ja sitten toki siihen tuli mukaan tietysti Mike kun ammattikuvaa, niin et tuli nämä laadulliset seikat, haluttiin parantaa niin kuin sitä tasoa, haluttiin ostaa uusia, hän toki halusi investoida uusiin vehkeisiin, että saatiin se teknistä puolta parannettua. Niistähän mä en ymmärrä tavallaan mitään, ja toisaalta se ammattitutto siihen. Niin sitten se alkoi pikkuhiljaa tulee semmoisia, voisiko olla minisarjoja mun mielestä. Mutta se, mikä tavallaan voitettiin siinä laadussa, niin mun mielestä me hävittiin siinä, että se alkoi olla niin semmoista intro, treeni, outro. Ja silloin, kun sulla on laite, mikä sä joudut ottaa mukaan, niin kuin kallis, hieno vehje, niin siitä hävii tavallaan semmoinen tietty impulsiivisuus, kun sä et voi yksinkertaisesti kantaa mukana sitä laitetta koko ajan. Se ei ole sulla niin kuin takataskussa. Se 3 tonnin kamera ei vaan kulje siellä. Niin siitä tavallaan hävisi niin kuin semmoinen tietty spontaanisuus ja spontaanius ja impulsiivisuus siitä, mikä mun mielestä oli siellä alussa niin kuin enemmän läsnä. Ja toki sitten se, mikä se oli hyvä, se parmi teknisesti ihan älyttömästi se taso. Totta kai, kun toisella on ammattitaito tehdä se. Ja tästä täytyy sanoa, että koska niitä on tehty, siis 198 jaksoa tehtiin, niin sehän on ihan älytön kasa niin kuin tavaraa. Ja jotain me ollaan tehty oikein, koska se niin paljon ihmisiä kiinnosti. Koska niitä katsottiin ihan hemmetisti. Mutta sitten tästä tuli se ongelma mun mielestä, että mikä mä itse toin esille ja mikä oli ihan samaa mieltä siinä, että se formaatti alkoi toistaa sitä samaa. Että tavallaan, että jos on 198 jaksoa reeniä, niin kaikki on käytännössä silleen, se alku oli uutta erilaista, koska se tapa, miten me toteutettiin reeniä, se miten mä tykkäsin paukuttaa niitä, niin se oli semmoista niin kuin, kuvattiin intro, hemmetymmönen HC-reeni,
L pois ja sitten autorisiini. Mutta tavallaan sitten jossain vaiheessa se alkaa toistaa sitä samaa. Että 198 jaksoa reeniä on mun mielestä liikaa. Ja silloin ne alkoi olla toistensa klooneja hyvin pitkälle. Ja johtuen just tästä, että kun on kuvaaja, niin me ei pystytä kuvaamaan sitä arkielämää. Että luen kiitos, me ei asuttu saman katon alla mikinkään. Eli siitä häipyi siis se, että kaikki tämä jäi pois. Koska jos me esimerkiksi, ihmisiä, niin aika monesti ennen tämmöisissä videoissa ihmisiä kiinnostaa kaupassa käynti. Me ei koskaan kuvattu sitä. Johtuen siitä, että hei moro, mennäänkö kauppaan, otatko kameran mukaan. Vaan mun mielestä se voisi olla semmoinen, että mä oon kaupassa ja sitten lehjä esillään. Mutta tietysti se on käytännössä mahdotonta, kun on kuvaaja, millä on kamera, mikä pitää aina roudata mukaan. Että se tavallaan se tekninen hieno taso pysyy niin kuin yllä siinä. Niin toi niin kuin rajasi ihan hirveästi niitä mahdollisuuksia tehdä asioita. Ja nyt, mitä me oltaisiin tekemässä, niin palataan ihan sinne alkujuurelle. Eli me kuvataan kännykkäkameralla sovilaatusta. Mutta antakaa se anteeksi. Mutta nyt tulisi tavallaan elementit mukaan siihen, mitkä ihan silloin alun perin me sovittiin, että siinä olisi. Ja mun täytyy sanoa, mikäli ihan hirveä kiitos niin kuin tosta kasasta tavaraa, että onhan se käsittämättömän lahjakas ammattitaitoinen kaveri kuvaamaan. Että niin kuin mä sanoin, jotain mielenkiintoista on ihmiset jaksaa sitä samaa kattoa, mutta kyllä jossain niin kuin sadannen jakson kohdalla, niin se oli spesiaalijakso muistaakseni, mutta että se olisi pitänyt tavallaan lopettaa tai muuttaa se formaatti aikapäiviä sitten, koska se oli yksinkertaisesti alkoi olla vaan tylsää. Että siinä ei enää ollut tavallaan sitä alkuaikojen niin kuin. Onko se sitten sitä uutuutta, mutta se on sitä, kun se tuo ei anna tuo format hirveästi mahdollisuuksia, kun on kuvaaja. Siihen, että yhtäkkiä hei, tapahtuu jotain hyvää ja otetaan se nauhalle. Ja sitten siitä jää kokonaan pois tavallaan se, että se oli minä salipersonana tuli esille tuossa. Respa-personana ja reenipersonana. Mutta siis paljon muutakin. Ja koko tuo homma niin kun jäi tavallaan pois sitä. Nyt me palataan sinne alkulähteelle, mistä me Olli ja Utin kanssa silloin homma laitettiin tulille. Ja kun näitä alkaa tulla ulos, niin voin sanoa, että reenin osuus tulee olla ehkä se 20%. Koska tuolta löytyy 200 kappaletta reenejä melkeinpä. Ei nyt ihan me jokaisessa kuvattu reeniin. Mikä on ihan älytön treenipankki. Ja sitä mikäkin on yrittänyt sanoa, että se on ihan, että tavallaan siinä on ihan hirveä kirjasto ihmiselle myös katsoa niin kuin toteutusta reenissä, mitä me tehtiin. Mikä niin kuin on sinänsä mun mielestä kohtuun niin kuin arvokas. Ja edelleenkin mikäli ihan hirveät kiitokset siitä, että on jaksanut editoida ja kuvata ja tehdä noita juttuja. Mutta nyt tässä tulisi varmaan se 60-70% ole kaikkea muuta, toki kehonrakennukseen liittyvää valtaosin. Mutta nyt päästäänkin ehkä sitten kurkistaa sinne. Minä ei ole aikaisemmin ei olla päästy ja ihan käytännön syystä se on ollut niin kuin tosi mahdotonta. Ja reeniä mun mielestä me kuvataan vaan silloin, kun jotain spesiaalia. Koska ne perusreenit on nähty, niitä on 198 jaksoa siellä. Sieltä voi mennä jokainen katteleen, jos haluaa. Ja et kuvataan silloin, kun on jotain erityistä. Saattaa olla joku kiva vieras tuossa reenissä mukana, jonka kanssa vedetään. Ja sitten ne jaksot, mitä kuvataan mun reeniä, niin mä kuvataan se erilailla, kun me tehdään sitä informatiivisempaa. Mä haluan niinku enemmän tuoda noissa sit esille, että mitä mä teen, miksi mä teen ja miten mä sen teen. Ihan vaikka liikesarja toistotasolla. Eli se ei tuolla hirveän visuaalista, mutta se voi olla silloin paljon informatiivisempaa. Mut meillä aukeaa kohta tosi hienot nettisivut niillä, mihin tulee kuukausiskaupaa. Nyt otetaan niin kuin Fastin kanssa yhteistyössä. Tulee olla tosi mielenkiintoinen juttu. Nyt tulee kuukausiskaupaa seuraajalle, missä on mielestäni aika pirukianoja palkintoja. Sinne tulee erilaisia haastekilpailuita katsojille plus muille urheilijoille, mitä ne voi olla tosi mielenkiintoisia. Sinne tulee artikkelisarjoja, sinne tulee vieraskynäilijöitä. Mä yritän rustata sinne aika paljon informatiivisia reeniartikkeleita niin kuin mun perspektiivistä. Ja se tulee olemaan mielenkiintoinen saitti noin kokonaisuudessaan, mutta siitä vähän myöhemmin lisää, kun se on ajankohtainen. Kesällä tulee tapahtua heinä-elokuun vaihteessa isoja uutisia, isoja juttuja, jotka on myös kuluttajille mielenkiintoisia, seuraajille mielenkiintoisia. Niistäkään voi sen enempää paljastaa vielä. Mutta tämä tulee olemaan nyt ihan erilainen projekti ja nämä tavallaan nivautetaan kaikki yhteen. Mutta se mikä tässä idän, että login idän jatkos on siis se, että seurataan tavallaan, seurataan niin kuin enemmän mua niin kuin, miten tämä auki on, mua henkilönä ja mä juon aamukahvin.
Mustakin tullut kofeiiniaddikti. Niin kuvataan enemmän niin kuin Veleniusta muualla kuin sali ja salipersonaa. Käytetään minkä enemmän sitä oikeasti on. Ja myös sitten kun puhutaan ihan kisaamisesta, bodaamista kisamielessä, niin me päästään seuraamaan erilaisia kisaprojekteja paljon lähempää nyt. Päästään seuraamaan ne päivät, kun veituttaa. Päästään seuraamaan ne päivät, kun hymyilyttää sellaisena kuin ne on. Et yritetään tuottaa tosi autenttista materiaalia, mikä ei ole taas aikaisemmin onnistunut sen takia, kun se kuvaaja, kuvattava kombinaatio ei mahdollista tiettyjä juttuja ihan sen aikataulutuksen tai sen impulsiivisuuden puutteen takia. Ja tästä tulee hyvä. Uskoisin näin. Jos ei tule, niin se selvii varmaan sitten myöhemmin. Mutta mitä omiin reeneihin, tuolla voisi sen verran paljastaa tässä näin, että me ei enää niin kuin mikään kanssa juurikaan jumpata yhdessä. Ja tässä ei mitään hirveän dramaattista, siitä on turha nyt repii niin kuin otsikoita, vaan iso osa on siinä, että mikä reena on nykyään valtaisa reenistä eri salilla. Ja mun mielestä, niin kun mä puhutin äsken, tuossa Velokin tuli tuossa muodossa, mun mielestä tiensä loppuun jo 50-60 jaksoa sitten. Ne on aika uudistua. Ja totta kai se on ne pieniä kasvukipuja, mutta mun mielestä siitä voi syntyä aina jotain parempaa silloin. Tai ei välttämättä parempaa, syntyy erilaista. Nyt sitä syntyy sitä alkuperäistä toivottavasti. Ja totta se kiinnostaa. Eli usein se muutos vaatii jonkun tämmöisen tietyn niin kuin vähän se, että sä nyt pikkasen joutuu ravistaa, että tavallaan uskaltaa niin kuin uudistua tai muovautua johonkin uuteen. Ja tämä sama koskee nyt treenejä, eli me ei käytännössä enää reenata yhdessä hirveästi johtuen siitä, että reenataan eri saleilla. Mutta mun mielestä tämä on myös reenin ihan tervetullut muutos. Ja mä uskon, että se tekee hyvää myös Mikelle tässä vaiheessa. Et mä aika kova reenikoulu käytiin yhdessä läpi tuossa noin niin kuin 2-3 vuoden aikana, ja se oli hemmetin hyviä asioita. Mutta sitä vaivasi vähän sama asia kuin noita logeja. Eli kun me koettiin jossain vaikka, kun me alettiin tekemään, me tehdään tätä hommaa eri lailla, niinhän me tehtiin. Mä heitin reenikirjat roskaan, muuttiin paukuttaa, mentiin ihan sen fiiliksen ja tunteen mukana. Toki mä oon hirveän analyyttinen itse siinä reenissä, se ei ollut mitään semmoista suinpäin pöpelikköön menoa. Mutta tavallaan siinä, että mentiin tosi paljon kroppaa kuunnellen, niin vedettiin ihan hemmetin kovia reenejä. Mutta sitten jossain vaiheessa se alkoi myös se olla sitä, että se tavallaan, mikä jossain vaiheessa oli meille uutta ja muille uutta, niin me ei päästy siitä, me pitäydyttiin hyvin pitkälle siinä. Et tavallaan ihan 2 vuoden jälkeen niin se kanto pitkälle tuli hemmetimoiset kehitykset, mutta kyllä sen huomasi ihan samalla lailla viimeisenä kuukausina, viimeinen vuoden aikana oikeastaan, niin olisi tarttunut myös siinä jotain uutta, mutta siinä on aina se ongelma, että miten uskaltaa ja miten sen pystyy sitten lähteä toteuttamaan sitä uutta. Niin tämä voi olla ihan tervetullut muutos myös siihen reenihommaan. Eli tavallaan mun omat treenit tulee nyt muuttumaan jonkun verran, eli se muutos tulee tätä kautta nyt. Ja se, mikä toimi aikaisemmin, sen huomaa nyt, että se ei enää toimi samalla lailla. Ja näistä tulee paljon sitten pätkää myös, me kuvataan niin, ja ihan niin kuin selitä juurta jaksaa, minkä tyyppistä tavallaan reeniä tässä lähdetään niin kuin toteuttaa, millä periaatteilla. Että sinne tulee enemmän niin kuin komponentteja, missä mitkä on vähän niin kuin annettuja, mutta niissä on se tietty vapaus sitten. Et tavallaan yritetään raameissa tehdä hemmetin monipuolisten reenejä, koska loppujen lopuksi, vaikka me tehtiin ilman raameja noin reenit, ne ei ollut hirveän monipuolisia. Kyllä siinä aina ajautuu siihen samaan uraan tavallaan tehdä, vaikka se tehtikin fiiliksen mukaan. Niin nyt me joudun tavallaan tietyissä raameissa pakottaa itteni erilaistumaan tosi paljon ja katsotaan, mihin se kantaa sitten. Mutta näistä tulee myös paljon informaatiota, eli myös se reenikuvia tavallaan mun kohdalta muuttuu. Ja tähän olisi nyt, tavallaan tarkoituksena olisi nyt se, että mä haluan kehittyä myös kehonrakentajana vielä paremmin kuin mitä mä oon tähän mennessä kehittynyt. Mutta tosissaan mitään draamaa tässä ei sen kummemmin niin kun ole, sitä ei tarvitse. Niin kun ajat muuttuu, ihmiset muuttuu. Ja varmaan tullaan jossain vaiheessa tekemään yhteisiä projekteja jotain, miksei tehtäisi niin kuin Miken kanssa. Niin, se on ollut tosi mielenkiintoinen ja kiva 2-3 vuotta, mikä tuossa on ollut. Et niin kuin, hemmetin iso kiitos siitä. Ja hommat jatkuu. Ja toivottavasti, niin kuin mä sanoin, että mulle se isoin kasvupaikka näissä on tässä ollut se, että, ihmiset, jotka alun perin karsasti hirveästi olla kuvattavana, niin siitä tuli niin kuin kivaa, siitä tuli hauskaa. Ennen kaikkea mulle se ison antis on tavallaan se, että jos mä pystyn motivoimaan, monesti sanon sen, motivoimaan ihmisiä liikkumaan, treenaamaan, antaa niille ärsykkeitä sopivasti siitä reeniin, niin se on se juttu. Ja mä toivon, että edelleen pystytään niin kuin tavallaan antamaan ihmisille tässä jotain, kun tätä tehdään.
Mutta mä oon tosi innoissani ja täpinoissani tästä tavallaan palusta, niin kuin, palusta siihen juurille. Ja reeniä, sen osuus vähenee ja kaiken muun osuus tulee kasvaa tuossa. Ja toivottavasti se kelpaa sellaisena, että mitä tässä tullaan niin kuin, tekemään. Näin siinä kävi just pääs sanomasta, että aletaan tekemään näitä, niin kyllä pitää samalla katsoa, että mä ihan ohi. Että tulee vähemmän reeniä ja enemmän kaikkea muuta aitoa. Eikö tässä olla saman tien menossa reenaamaan? Tyypillistä. Mutta tätä ei niinku voinut nyt ohittaa oikein mitenkään. Käytiin näitä aamujumppeja normaalisti GP:llä, niin sitten klupsahtiin viesti. Niillä on varmaan legendaarisia vielä, mutta vanhalta liitolta. Jotenkin huvittavaa, että se tuli tähän väliin, kun Tyrölahti laittoi viestiä. Ja sovittiin reenireffit Lasarin LPG:lle. Jos nämä kundit ei itse enää hirveän aktiivisesti reenaa siellä, mutta siellähän nämä koko alkuuransa vissiin jumpannut. Mä en siis tiedä edes, minkälainen kokoonpano siellä on vastassa. Tyrölahden Jarkko ainakin, ja katsotaan mitä muuta. Tämähän on mulle niinku henkilökohtaisesti hyvinkin rakas paikka, koska toi oli ihan ensimmäinen kisadietti, se on 2007, niin toi oli se salikäytössä, missä mä valmistauduin siihen, asuin siinä ihan vielä. Se voin käydä kattelemaan niitä mestoja kun mä nyt en missaisi vaan tätä. Niin se pieni putka, mikä siellä oli, mä oon sitä aina välillä puhunut, niin siellä tuli hiottua se 2007 kisakunto hyvin pitkälle. Mä käydän vähän katsoa, onko mestat muuttunut. Toivottavasti ei liikaa, koska se oli hauska paikka. Ja mä en ole käynyt niin kuin sen jälkeen. Mä 2 vuotta ollaan puhuttu sitä aina silloin tällä viestelty noiden kundien kanssa, että mentäis jumpalle sinne niin. Vähän niin kuin nostalgia hengessä, mutta ei ole missään vaiheessa saatu aikaiseksi. No nyt saatiin. Ja toivotaan, että mesta on vielä voimissa, samoin kuin kundit. Mä en tiedä yhtään mitä ollaan tekemässä, varmaan käsiä tai olkapäitä tai jotain vastaavaa. Mä itse asiassa rikon vähän liikennesääntöä nyt. Mä puskaistaan tästä. Älkää suuttuko. Mistä pääsee helpommin toista. Mut nyt ollaan menossa jo putkareenit sinne. Mut mulla on pakko nyt käydä aileen noin mestat läpi. Niin mä asun siinä vähän matkan päästä. Mulla on hauska fiilis katsoa ne paikat, missä sulla on härveltänyt niin kuin sinne ekalla kisadietillä. Meillä on tietenkin asioita niin päin honkia, kun vaan voi tavallaan tehdä. Ja en tiedä yhtään, mitä mestat on muuttunut, mutta katsotaan, mitä tuossa tapahtuu. Se LPG oli yksi mesta, missä silloin jo sitä kisakuntaa, mutta tämä ei niinku ollut hirveästi olosuhteista kiinni, kun se onnistui kuitenkin kisakausi hyvin, koska toinen sali, se LPG ei ole tunnetusti mikään hirveän monipuolisesti varusteltu, mutta toinen mesta, mä olin Hovikseen katun, niin missä mä reilisin paljon, oli mun duunipaikan sali silloin. Mä olin tuossa niinku viherin fysiosporttiksessa töissä. Katsotaan, onko mulla niinku mestat hallussa enää, koska tästä on niin aika 20 sen, mitä tästä on niin kuin tässä 9 vuotta. Herran jumala. Onko se enää se? Katsotaan. Pizzari. Eikö on se tuolla? Onhan se siellä. Oli kiva työpaikka. Kiva työpaikka. Mulla oli hyviä asiakkaita siellä. Ja se oli pieni sali siellä alakerrassa. Käytössä tossaan Lasarilla ja tossa ennen tai jälkeen duunivuoron niin tuli veivattua, mutta toikin tosi pieni yksikkö, siis se saliyksikkö, että siellä niin kuin penkki ja muutama talja ja lähennyksiä, loitunnuksia, prässiä, siis silleen ihan perus hyvä, mutta jos miettii kisavalmistautumisen kannalta, niin voisi nyt vois olla niin kuin vaikeata jotenkin, jos sitä joutuisi kautta pääsisi. Mun on ihan pakko ja ajaa tuohon pihaan, että siikaan niin kuin, näin suutu, jos menee kuikuun, niin
silleen tuohon tota... Törkeätä salista. Kaasta ei viti hirveän kauan kuikuun sisällä. Siis tosta ei varmaan näe edes kuvaa, mutta niinku herranjumala, tää on niinku... Tää on uusiutunut. Täällä on uusia laitteja, tää on niinku... Tila on ihan sama. Pitää joskus käydä tuolla noin. Siis katsoa, jos pääsis veivaa yhden reenin. Tää on niinku... Tää tuli silloin tehty varmaan puolet treenistä. Fysios. Mä en tiedä, onks tää... Fysios. Onko se lyhennetty sitten Fysios Sportissa nykyään noin, mutta tota... Hauska. Mä sen ihan virota sitä aikaa pitkään. Tossa on se sali, toinen niistä. Luulla, että ollaan ihan hirveän maaseudulla, mutta me ei oikeasti Espoota kauempana ollut. Tämä on niin kuin Lippajärvi. Ja tota... Mä asuin tuolla niin kuin ylempänä. Tämä on niin kuin huvittava paikka, tämä laituri, koska tota... Mä joskus sanoin, että se eka kisadietti oli vähän semmoinen, että se toteutettiin niin väärin kuin voi olla, kun ei ollut itsellä hirveästi tietoa asioista. Ja silloin niin kuin, ei ollut tämmöinen less is more. Ei ollut vielä tiedossa. Ja tota, eräs kyseinen urheilulääkäri, joka on ottanut fitneksen vähän silmätikukseen, niin saisi tästä aika hyvän lyömaaseen, koska mä hävinin tosi överiksi 2007 dietin. Siis se oli ihan... Treenasin ihan helvetisti ja söin tosi vähän ja sit kun utinkas yritettiin fiksata sitä, että lisättiin jotain ruoka-aineita, niin mä otin toisesta päästä pois niitä. Ja miksi me ollaan täällä laiturilla, koska... Mulla oli pahimmillaan muistaakseni silleen, että mulla oli niinku 6-7 yötä putkeen. Mä en saanut nukuttua siis niinku 7 vuorokautta, siis viikon verran valveilla. Se on niinku pisin semmonen putki, mikä siinä oli. Et sen takia niinku hermosto ihan tiltissä. Mut mulla oli muutenkin silloin tällä öitä, milloin mä en niinku saanut nukuttua. Mä tässä asun tuolla ylhäällä. Ja kun mä en öisin saanut nukuttua, niin mä tulin tähän. Tänne laiturille tota noin. Hengailen, mä istuskelin tässä, saaton istua koko yön läpi, tiedäksä, ja tota... Sitten jossain vaiheessa tuli huvittavaa, kun me aamuyöllä, kun tänne tulin, tää alkoi pyöriä semmonen sorsapariskunta, Isahon Teemu voi itse asiassa vahvistaa tän, tota... Ja mä sit jossain vaiheessa aloin ottaa pullaa mukaan niille ja leipää, tiedäksä, heittelin, mä saatoin 2-3 tuntia niinku ruokkiin niitä tälle, ja... Se meni jossain vaiheessa, meni ihan överis, koska tuolla oli ärkioski alhaalla, muistaakseni, en tiedä onko enää, pitää katsoa. Mä kävin ostaa leivoksia, muffinsia ja kaikki ihme herkkui. Ja mä tulin niinku, se oli siis useita, siis varmaan 15 yötä yhteensä, 20 yötä koko dietin varrella, milloin mä olin niinku öisin, aamuöisin tässä. Mä istuskelin tässä perhanan penkillä ja syötin niitä sorsia. Tää on niinku... Tää ei niinku muuttu nää mestat mihinkään, mutta tää on niinku vähän sitä, että näin ei toteuta kisadiettiin. Mut toinen hauska sattuma tässä oli, mä tulin aika usein lukea, mä silloin opiskelin tota Metropolis fysioterapeutissa, tuli lukea tentteihin silloin kisadietillä täällä. Tää oli tota, on semmoinen muista, mikä se joku niistä anatomian kirjoista on siis tämmönen, mikä on niinku, mä en luostanut kirjaa, mulla oli siis kasan monisteita. Ja tota, mä olin nukahtanut tähän penkille ja mä herään, niin tietysti ne niinku, no pitkin tätä saatana tienoa tänne monista ja tuuli siis vienyt ne. Ja mä käyn poimiin niitä tuolta kaislikoista, niitä märkiä lippuja, lappuja tehdessä ja muistiinpanoja. Tää on niinku tosi juttu. Mulla on lonkkaluu hävinnyt. Siis se oli ainoa mitä mä näytän siitä nipusta. Se oli jossain lähtenyt ajelehtiin tonne. Ja mä niinku, kun mulla oli tapana lukea tentteihin silleen, että mä aina luin yhden osan, ja mulla oli tää kyseinen niinku muista alarajan luusta, lonkan luusta lukematta. Mulla oli seuraavan päivän tentti ja se monista oli jossain tuolla huitsin kuusissa. Ja yllättäen se kysymys, yksi kysymys oli se lonkkaluu. Mitä mä en ikinä päässyt siihen lukea opettelemaan niitä tota noin kohtia siinä. Kaikki muun mä sain poimittua täältä juuri sitä en. Se meni ihan hyvin se tentti, mutta anyway. Tää on niinku hauska, koska se oli äärimmäisen ahdistavaa silloin, muistan ne yöt, kun sä et vaan sen nukuttu, uni ei tuu, on niin hermosta tieltä, mutta jotenkin se oli terapeuttista ruokkista sorsapariskuntaa ilmeisesti sitten, kun uhrasin varmaan 50 euroa yhteensä rahaa sen, että mä kävin ostamaan ne leivoksia tuolta, kun sen dietin aikana. Aika hauska. Mä varmaan pakko lähteä kohta sinne LPG:lle päin, mutta kun tää on tässä lähellä tosissaan, niin sen takia mä siellä salilla kävin, kun asun tässä ihan vieressä. Ei oo mestat muuttunut.
hirveästi mihinkäs sulla on. Nyt ollaan niinku mestoilla Laaksolahden urheilupuista. Tartani näköjään tekonurmi vedetty tohon noin. Siis oli tässä silloinkin tää sama kenttä, tuossa nurmikenttä ja semmonen päällystä, mikä oli ihan riekalaina. Ja tää on niinku... Silloin ei ollut crossfitista niinku hirveästi Suomessa puhetta ollut vielä. Niin mähän vedin täällä kentällä siis niitä juttuja. Et me oltiin tuolla salitilassa, vedin rinnallevetoja jonkun setin siinä. Sen jälkeen salitilassa tulee semmoinen kenne kattoo, tuossa on hiekkaranta takana. Sinne niin pärskeisiin, vedin jonkun semmoisen 100-50 metrin ehkä uintilenkin. Sieltä märillä sortseilla rataa ympäri, erilaisia vetoja, etuperijuoksuja, takaperijuoksuja, jossain 50 metrin säteessä takaisin salille. Jonkunnäköinen maastavetosarja tai leuavetosarja, sen jälkeen taas uimaa. Eri härpäke tähän. Mä muistan, että vetin loikkaharjoitteita näissä portaissa. Joo, samat helvetin portaat nää on. Aika makea. Käydään hei tsiikaa tuossa salin, onko se siellä Me ollaan niinku täällä takana, tän salin takana. Tuossa on se ranta, niinku, missä oli osa näitä crossfit-harjoitteista. Eli tuolta kipittelin, singahdin tuon beachin läpi. Ei varmaan näy tuo poju, mikä tuolla on kaukaa, olisiko se joku 50 metriä ehkä. Se uidin kiertäen takaisin, tassuttelin tähän. Ja tossa on toi rata, niin sitten niin kuin mä äsken tuossa sanoin, niin erilaisia niin kuin loikkaharjoitteita ja vetoharjoitteita siinä ja takaisin salille. Ja se salihan on tässä niin kuin kulman takana. Käytäis kurkkaa tota noin. Tää on hauska meinaan, se oli hemmetin kuuma kesä. Mä tästä joskus sanon aikaisemmin, että tuossa oli ampiaispesä. Tuossa niin kuin, se oli niin kuin noissa kattopaneeleissa. Ja kun tässä on niin kuin sisäänkäynti. Salilla ton, niinku, ton moduulin jälkeen heti. Niin tässä oli oli hemmetin kuuma kesä, tuolla oli 40 astetta, no en tiedä, sanotaan 30 astetta lämmin tuolla salilla. Ja tässä oli niinku ampeespesä, oli tuossa kattomoduulissa tuolla sisällä. Niin pidin tää ovea auki ja läpiveto toinen ovi ja tuolta auki. Tuo on niinku siis kymmeniä ampiaisia pörrästöä sisällä, että se kesken reeni. Mä itse voi pienempi pahan seko vetää nuo ovet säppiin, kun lämpötila nousi ihan hulluksi siellä. Musta rakennus tämmönen, että se oli tosi kuuma kesä vielä. Niin kuin helvetin koomista jotenkin tehdä, että sä et reenijuomaa, vettä, sä suokat offia. En ihan, mutta niin kuin melkein. Ja teet sarjaa, väistelee tampiaisia tuolla sisällä. Yhtään pistosta ei tullut. Mut nyt alkaa jännittää, koska tuolla varmaan velikulla odottaa sisällä. Ja me tehdään nyt niin itse asiassa, että me lopetaan tää logi tähän, ensimmäinen. Kuvataan reini seuraavaa. Elikkä vähän kiusaa teitä. Jätetään tää tähän näin.